Ja sitten Magnus Kirt päättää toisen heittokierroksen. Ensimmäinen kaari oli sinne noin 84, se oli yliastuttu ja keihäs siinä oli kyllä erikoisessa kulmassa vähän niin kuin moneen suuntaan haki, mutta nyt Kirt viime vuonna täällä otti voiton ja siitä nyt lähtee vihaisesti, kyllä on valtaisasti potkua takana ja päälle 90 Magnus Kirt. Hän on rautaisessa vedossa kilpailusta toiseen ja päälle 90. Näin se sieltä tuli ja maailmantilaston ykkösmies Ostravassa 90-34 ja täällä vieläkin pidemmälle 90-61. Kurjassa kunnossa on mies, loistavasti pitää tuo tuki ja nostaa ton kepin korkealle ja hyvään asentoon. Se oli 7. kerta kun täällä voittotulos, josta mä voittotulos nyt on, joka tapauksessa heitetään yli 90 metriä keihästä. Ja muutama metri olisi vielä matkaa. Kenttäennätyksen Aki Parviaisen 93.09. Ja se oli, ja näin tyynenä sitten Kirt seuraa tilaa.